Morjens! No niin, tällä kertaa on vuorossa varsin tarpeellinen työkalu tämmöiseen metallityöstöhommiin. Ja sitä ei tule ajatelleeksi, että semmonen voisi olla ihan hyvä. Eli kyseessä on semmonen vanha kunnon vekotin kuin siniviivain. Näitä siniviivaimia en ole nähnyt kauhean montaa suomenkielistä videoa, missä niitä esitellään, miten sitä käytetään ja miten semmonen tehdään. Me tehdään tänään yksi siniviivain. Se ei ole monimutkainen laite ja sitä, no, tehdään se ensin ja katsotaan sitten sen jälkeen, mihin sitä voi käyttää. No joo, nyt tietysti jo Google laulaa ja ootte katsoneet, että mikä helvetti on siniviivain. No, selvishän se. Joo, mutta tehdään se nyt kuitenkin ensin. Jaa. Tuntuu aina olevan niin, että meinaat aloittaa jotain, niin ekana pitää lähteä siivoamaan. No, voi olla, että se syy siihen on lähempänä kuin osaa arvatakaan. Toi nelileukapakka on tietysti varsin jämäkkä ja tukeva, mutta sillä ei uskalla kiertää kovin lujaa. Semmoinen hyvin tärkeä asia, kun tämmöistä pakkaa lähtee irrottelemaan, on laittaa tänne alle jotain. Et nyt jos se sattuu putoamaan, niin siinä on jotain, ettei se niinku kolahda noille johteille. Ja tämä vaatii 17 milliä avaimen. Joo, eli tää on, silloin aikoinaan kun mä tein tähän tämmöisen perälevyn, niin teinpä sen verran tiukan siitä, että kun se laittaa paikalleen, niin se kanssa pysyy paikalla. Eli se ei vielä putoa siitä, sille täytyy antaa, nyt se onnistuu. Se näkee, kun se nytkähtää irti. Toi kartio, mikä siinä on, niin ei periaatteessa pitäisi lukita sitä kovasti. No, tää painaa jonkun verran. Eli nyt mä irrotan sen siitä niin, että mä kierretään tuonne levy täällä takana. Ja nyt se lähtee irti. Näin. Ja nyt se on siinä johteiden päällä. Joo. On se hyvä, että siinä on kumi alla, niin se voi laskea siihen väliaikaisesti. Tää painaa kuitenkin melkein 20 kiloa. Ja on hankala mallinen ottaa kiinni, varsinkin tässä sormissa ollessaan. Tuolla on tuollainen puupölkky, mikä päällä se on. Okei. Sitten tää sormikärsä. Tää on sellainen. Tässä on, tuo on kartio tuossa ja tää on Morseen vitonen muistaakseni tää sisusta. Ja tää ulkopuoli on semmonen ihan omanlaisensa kartio. Ja sitten tähän tulee 4 kiristyspulttia. Ja mä oon huomannut, tää oli aika uskomaton juttu. Tässä on tämmönen pieni pultti, joka laitetaan tähän silloin. Mä en tehnyt tälle pultille niinku vastaavaa paikkaa tohon toiseen. Siis tohon nelileukapakkaan. Tämmönen löytyy muista pakoista multa, mutta ei siitä. Ja nyt kun tää pultti ei ole paikallaan, niin se on sen verran epätasapainossa, että se rupeaa värisemään, jos ei tämä ole paikallaan. Varsinkin kun sulla on enemmän kierroksia. Kyllä totta kai onhan se kuitenkin, se painaa jonkun verran ja se ei ole ihan keskellä. Ja nyt, tai siis siinä on niinku materiaalia sillä tavalla, että se ei ole keskeinen. Eli nyt se on sopiva määrä materiaalia. Niin kuin huomaatte, niin tuolla puolella ei ole mitään. No, mulla on nyt 2 vaihtoehtoa tässä. Mulla on kolmileukapakka, sitten mulla on nelileukapakka. Mutta tänään käytetään ihan normi kolmileukasta. Se on täällä alhaalla. Tuossa. Ja siihen liittyvä tämä. Joo, ja nyt tietysti tässä kohtaa
pitää katsoa, että täällä ei pitäisi olla. Mä yleensä putsaan nää ennen kuin mä laitan pois. Mutta joo, ja tää onkin aivan täysin puhdas, ja mä just äsken puhdistin. Ja nyt se laitetaan niin, että tuo osuu tuo. Tässä on tommonen reikä tuolla, se pitää osua tuolle kohdalle. Eli tää menee niinku automaattisesti oikein tähän. Ai, että on ihana kevyt käsitellä. Okei, no nyt tässä on. Täytyy katsoa näitä muttereita, että kuka näistä on nyt se, joka. Okei. Nyt se on siellä. Ja tää on. No ja, se nyt on mikä on. Eli nyt. Täällä on takana tämmöiset mutterit, eli kun näitte, siinä oli pinnapultit ja mutteri päässä. Ne nyt sitten kiristetään täältä takaa, mutta näitä ei vedetä hervottoman kireelle. Et silleen sopivasti. Ei kuitenkaan jätetä löysälle. Se ei ole hyvä juttu, jos tää niinku putoaa pois niinku omina aikoina täältä. Okei. Toi on ihan hyvä. No, Ja no, tässä saattaa kiristysjärjestyksellä olla joku merkitys. Enpä usko. Siinä on kuitenkin se kartio, joka keskittää tämän. Se on siellä. Pakka vaihdettu. Yes. On se kuitenkin sen verran iso operaatio, että ei sitä mielellään lähde tekemään ihan turhaltakin. No, sit mä käyn vähän tuossa pihalla rälläköimässä. Mä rälläköin semmoista 25 senttistä tavaraa, mistä me tehdään ne ensimmäiset palaset. Jaha, no niin. Mä kävin nyt sitten pihalla vähän katkaisemassa. Joo, ihan kulmahiomakoneella vaan. Ei se sen kummempaa tarvinnut. Meneeköhän tuo valoastus? Menee ihan kunnolla. Hyvä juttu. Eli siis nyt tää vaan niinku, tää pää tasataan. Ja sitten tästä tää ulkomitta tehdään täsmälleen 20 millinen. Näistä tulee ne 2 pientä pyöreitä päätä siihen siniviivaimen päihin. Ja tämän halkasijan on syytä olla aivan helkkarin tarkka. Eli siis niin tarkka kuin mä nyt saan sen tehtyä. Joo. Olikos toi jo kunnolla kiinni? Tässä on tämmönen työkalu kuin VNMG, joka on hemmetin hyvä näissä päiden tasauksissa. Se kestää yllättävän hyvin vetää tonne ihan keskelle asti. Monet palat menee rikki siitä, että sä menet tonne keskelle niiden kanssa. Ne vaan naksahtaa siellä. Ei hyvä. Hitto muuten, tässä onkin vielä. Mun pylkässä on lastuja tuossa päällä. En tiedä mistä ne on siihen jäänyt. No siis tää mun yleinen tyyli tehdä tää homma on se, että no nyt se työkappale on pakassa kiinni. Katsotaanpas muuten ihan, että se pyörii kunnolla. Pyörii. Ja eli mä vedän hyvin varovasti tämän terän kiinni tuohon päähän. Lukitsen tämän kelkan näin tähän. Ja sen jälkeen mä käytän tätä, mikähän tämän nimi on suomeksi? Huippukelkka olisiko? Kyllä se muuten taitaa olla huippukelkka. Niin, käytän huippukelkkaa syöttöön. Nimittäin tää syöttö täältä normaali kelkan syöttö on liian karkea. Joo, ja siis nämä on välttämättömät. Ilman näitä niin ei just kannata lähteä kokeilemaan mitään sormin kanssa. Ja tää on kierroksia tässä tällä hetkellä jotakuinkin 600. Sitten mä otan 0,25 milliä kerralla. Ja tämähän nyt on ihan vaan, vähän vähemmänkin ehkä. Aika suoraan mä sen pystyy kulmahiomakoneella vetämään. Joo, no. Tää ei tässä vaiheessa tarvi olla kauhean hieno tää pinta. No ei se kyllä olekaan. Siitä tuli aika kauhea.
No mutta se ei haittaa ketään. Sitten otetaan veksi tämä ja laitetaan toisen tyyppinen terä siihen. Mä laitan kuvan tuohon kohtaan, että mikä tämä terä on. Mikä ihme CNMG tää nyt sitten onkaan. DCGT. Mikä lie. Nyt vaan katsoa, että se on asiallisessa kunnossa, että tulee hyvä pinnan laatu. Jep. Ja joo, näistä sen verran ihan näin niinku, ihan vihjeänä vaan, että kun käyttää tämmöistä multifixiä, niin ensinnäkin tämähän on irtonainen osa, eli se otetaan irti sorvaamisen ajaksi. Ja toiseksi mä oon tottunut kiristää sen niin työntää tuonne päin. En tiedä, onko sillä mitään väliä, mihin suuntaan se kiristää. Mä kiristän tuohon suuntaan. Ja tämähän oli lukossa tietysti. Ja nyt, koska se on lukossa, niin mä laitan tämän huippukelkan noin, ja nyt se on lukossa. Ja sit mä katon tästä sen sopivan matkan. Mä laitan tänne stopparin. No, kato, mitataan. Mullahan on kulkuri tässä. 20 milliä me tarvitaan sitä, mutta laitetaan 30. Niin siinä on silloin 10 milliä niin kuin ylimääräistä työvaraa aika reippaasti, että sanoisi. No ei, mä tiedän, kyllä joskus jää kesken nekin. Ja kunnolla kiinni. Tämä, mikä tämä nyt tekee, on, että tämä ei mene siitä pisteestä enää eteenpäin, mikä jos mulla tulee joku unohdus, mä unohdan jotakin, tai ei huomaa, niin se ei ikinä pääse törmäämään tänne pakkaan, joka on hemmetin hyvä juttu. Mulla niitä unohduksia nimittäin sattuu aika paljon. Katsotaan nyt sitten tästä semmoinen sopiva. Tää on 25 millistä tää. Ja tää on ihan jotain normaalia paskarautaa, ettei tässä ole mitään se ihmeempää. Siinä taitaa olla. Sitten mä nollaan tän asteikon täältä. Otetaan puoli milliä. Ja syöttö on tällä hetkellä. Oho, mitäs tää nyt on? 0,076 milliä per kierros. Jaha, ja puolen milliä siivu pois, alakasiasta. Tämähän tarkoittaa silloin 0, no, tietysti tuo. Joo. Pitäisikö tätä vähän nopeuttaa? Se on nyt suurin piirtein 600. Laitetaan siihen vähän lisää vauhtia. Se on nyt jotain 800 nyt. Nyt mä tarvin pienen mittalaitteen. Tää pitää olla tarkka. Joo, okei. Tämmönen pikku juttu näistä, että kun pitää ruuvata auki, niin yksi tyyli olisi, että tästä rupeaa niinku räikkää pyörittää. Ei hemmetti. Tää on kaiken paras. Vetää se tohon hiaa pitkin. Näin. Toimii hyvin, eikä riko työkalua. No niin, se pysähtyi siitä ja nyt katsotaan, se on jotakuinkin jotakin. Mun täytyy vaihtaa nämä mun optimizorit, kun mä en mitään näe ilman näitä tämmöset. Ja mulla on vielä pipakin päässä. Voi itku. Pipa pois. Ja mitataan tästä. Tää oli siis 25. Ja nyt jos siitä on kerran puoli milliä otettu, niin sen pitäisi olla aika lähellä 24,5. No, tää on kyllä 24,37. Okei, 24,37. Mä haluan nyt jo tässä vaiheessa vähän katsoa, että tämä asteikko täällä pitää kutinsa. Joten mä säädän sen nyt niin, että tasamillit menee oikein. Eli 37. Otetaan siitä nyt sitten. Eli 37, joo okei. 20, 30 ja 5 ja 7. Mä yritän nyt saada sen täsmälleen 24 milliin. Ja tää on silloin nollilla täällä. Okei.
Se olisi sit siinä. Mä vedän tän ulos sieltä, ettei se raavi sitä pintaa. Ja ai, että tää on ihan hyvä tällaisena. Jos se nyt osu kohdalle. Mä luulen, että tää osuu aika lähelle ainakin. Jos mitataan se tuosta keskeltä. No joo, siinä on... ei, tää on täsmälleen. Tosta se on täsmälleen. Täsmälleen. Tässä ei ole edes kartioa. Se on täsmälleen oikein mittainen nyt. Siinä ei ole heittoa, ei suuntaan eikä toiseen, että mä pystyisin sen mittaamaan. Eli 20 milliä halkasijaltaan tämä on nyt. Ja nyt seuraavaksi tähän tehdään viiste. Se on aika hyvin yksinkertainen. Tätä ei nyt enää tarvita. Pois. Mä oon tämmöisen viisteterän jossain vaiheessa tehnyt. Tässä on 45 asteen kulmat. Tai siis se on 90 asteen kulmassa ja 45 astetta. Ja tää nopeushan on nyt niin kuin aivan liikaa. Pistetään siihen pakki päälle, katsotaan. No joo, okei. Se käy. Tähän pitää nyt tehdä viiste. Ja tää ei nyt ole niitä helpompia asioita tehdä. Se oli aika iso se viiste, mikä tähän tarvittiin. Noin, saa olla siinä. Okei. Joo, vähän se on sellainen rumanlainen, mutta tää on sitä varten, että niin uskomatonta kuin se onkin, niin mä meinaan hitsata tuonne. Ja sen takia tuo viiste tarvitaan tuohon. No nyt seuraavaksi se pitää katkaista. Ja sitä varten mulla on loistava terä, joka kestää kiertää yllättävänkin lujaa. Menikö toi nyt? Joo. Niin normaalisti semmoinen pistoterä niin rupeaa tämmöisellä 800 kierroksen korvilla tai 600, niin se rupeaa ulvoa ja siitä ei ole mitään muuta kuin murhetta. Mutta mulla on tässä nyt semmoinen versio, jossa terä on nurinpäin. Tää geometria tämmöisessä, siis tää sorvin geometriahan on sellainen, että nyt kun toi terä pyörii ja tää on väärinpäin, niin se pyrkii nostamaan tätä. Mutta samalla kun se nostaa sitä ylöspäin, niin se myöskin vetää sitä ulospäin tuosta työkappaleesta. Eli siihen tulee sellainen negatiivinen feedback. Eli jos se estää haukkaamista aika hyvin. Kyllä tämäkin haukkaa, mutta ei ollenkaan niin helpolla, mitä oikeinpäin oleva terä. Sen sijaan, jos tämä olisi oikeinpäin ja se pyörii, kun sä työnnät sisään, niin se pyrkii kallistamaan sitä ensinnäkin alaspäin, plus se yrittää työntää sitä sisään sinne työkappaleeseen, siinä on positiivinen feedback, jolloin mitä enemmän se haukkaa, niin se enemmän se menee sisään, ja lopputulos, varsinkin jos on vähän johteissa väliä tai jotain, niin lopputulos on se, että se haukkaa ihan kunnolla. Ja sen takia tämä nurinpäin oleva terä, varsinkin jos sulla on hentosorvi, niin on oikein hyvä. Se ei haukkaa mielellään. Ja tässä nyt pitää laittaa tämä
mä kosketan ja tähän mä täytyy katsoa. Tässä voisi käyttää, itse asiassa kannattaakin käyttää paperia välissä. Eli ihan mikä hyvänsä paperi. Toimistopaperi. Toimistopaperin paksuus on aika tarkasti 0,1 milliä, kuinka ollakaan. Ja mä laitan sen tuohon lähelle ja mä lukitsen tämän kelkan siihen lähelle. Koska taas kerran mä käytän tätä huippukelkkaa tähän lopulliseen säätöön. Ja tää on paljon tarkempi kuin toi. Siinä. Se nappasi kiinni, eli terä on nyt 0,1 milliä irti siitä pinnasta. Jolloin nyt kun mä tästä laitan, nyt kun mä tästä laitan, jo tässä oli tyhjäkäynti väärinpäin, eli 0,1 milliä tuosta, nyt se on täsmälleen oikealla paikalla. Nyt se on, katsotaan. Ja heti väärin, tää pitää ajaa näin päin. Se pitäisi hyvin hennosti ottaa. Niin kuin huomaat, mitään ei poistu, mutta se pitää pientä meteliä. No. Se koskettaa sitä, mutta ei leikkaa. Okei, sitten nollataan tämä meidän kulkuri täältä. Me halutaan 10 milliä paksuja siivuja, tämä on 2 milliä tuon leveys. Eli 12 milliä siirretään tätä. Okei, nyt toi on lukossa. Eli nyt me voidaan tästä 12 milliä. Siinä on 10. Aha. Toi on 12. No, okei. No, nyt kun se 12 milliä on siinä, niin tietysti taas kerran tämä kelkka lukitaan siihen. Me ei haluta, että se siirtyy mihinkään. Huippukelkka on myös lukittu ja syöttöhän tehdään tällä ihan normaalisti. Mutta sitten tässä on tämmöinen juju tässä vielä lisänä tässä mun pitimessä on se, että tässä on öljysäiliö itsessään. Tänne voi pistää leikkuöljyt valmiiksi. Sitä ei tarvitse pitää tuossa terän vieressä sitä härveliä. Sieltä tulee öljyä, mä en tiedä näettekö te, mutta tuolta tulee öljyä tuolta. Ja se menee juuri sinne, minne se pitääkin. Mites paljon mulla on roinaa tuolla? No, kyllä mä sen sieltä löydän, kun se sinne putoo. Eli nyt väärinpäin. Ja sitten mennään vaan. Vähän öljyä. Vähän öljyä. Öljyä. Vähän resonoi. No, tässä vaiheessa mä kyllä haluan, siihen olisi hyvä tehdä se viiste. No kyllä mä pystyn sen tekemään sit senkin jälkeen, kun mä saan tän irti tän palan. Mähän saan sen laitettua kiinni. Tohon. Joo. Eli mennään vaan. Ja tää ei kauheasti pidä meteliä itsestään, tää vaan syö. Siellä on aika paljon öljyä. Paljon siellä on vielä jäljellä. Ihan pieni pala. Kohta se putoo. Ihan näillä näreillä. Kannattaa vielä vähän laittaa tuohon viime kilkaan. No, sinne putas. Ja toi on itse asiassa, se oli siinä. Tää on aika eleetöntä tää puuha tällä et siitä ei synny mitään draamaa, kun tällä katkoo. Ei mitään hirveitä jurraamista tai mitään, se katkaisee ton. Se on nyt sitten siellä. Se on nyt sitten siellä. Se helvetissä se on. Tuolla.
Se on tietysti kuuma kuin piru. No ei muuten oo. Yllättävänkin viileä. Tossa. Ois se varmaan voinut pelastaa jotenkin tosta. Tää nyt on aika lähellä, pitäisi olla 10 milliä paksu. Tää on nyt, näitä pillereitä tarvitaan vielä toinen. Otetaanpa tämä sieltä pois ja nyt pitäisi saada sitten nää suoraan tänne. Okei, no se. Katsotaan. Tää on vähän tämmönen mielenkiintoinen. No eihän se suoraan mennyt. Joo. Tässä voi käyttää erilaisia menetelmiä. Mä oon käyttänyt sellaista, saas nähdä, saanko mä sen sinne nyt. Mulla on täällä jossain, se on. Tuolla. Tää on hyvin yksinkertainen työkalu. Tässä on kuulalaakeri tuossa päässä. Ja nyt täytyy katsoa joku, mitä mä en vähän aikaa varmaan tarvi. Mä en usko, että mä tarvin tuommoista sisäsorvausterää. Vex. Tää on semmonen. Ja nyt kun se tulee, niin se tulee siis näin, eli tuohon. Joo. Tää on yksi tapa suoristaa se niinku, varmaan te oottekin nähnyt täytä, miten tää homma käy. Tää ei oo mitään niinku uutta missään mielessä. Katsotaas nyt sitten kuin. Taitaa olla vähän ylhäällä toi, ja onkin. Täytyy alentaa sitä vähän, se on vähän liian ylhäällä. Toi terän korkeus on ihan väärä. Tämähän ei ole mikään niinku tosi tarkka, että kunhan se on sinne päin. Se on siinä. Okei. Sitten laitetaan tää kiinni. Ja homman nimihan on se, että katsotaan nyt miten meidän käy. Elikkä mä painan täältä taas kerran huippukelkalla. Painan sitä vähän niin, että se on juuri sille reunalla. Siinä olisi aika hyvä paikka. Ja se oikaisee sen siihen ensinnäkin noin. Ja sitten mä vaan vedän tän irti sieltä. Se on siinä. Ja se on suorassa. Nyt mä voin kiristää se siihen siksi aikaa, että me saadaan siihen se hemmetin viiste. Ja saadaan toi päällipuoli. Missä helkarissa täällä nyt on se? Tuossa on se terä, joka. Joo, okei. Mä käytän tätä. Tää pitää vaan laittaa vähän kulumaan, että okei. Katsotaas nyt. Mä en halua mitään muuta kuin ton nökkösen pois sieltä sisältä. Okei. Nyt siellä ei ole enää sitä sitä nändiä, se on nyt vesi sieltä. Ja seuraavaksi sitten tehdään siihen se nurkka. Tää voisi ehkä olla hyvä näin päin tällä kertaa. Tässä on se hyvä piirre tässä terässä. Tässä on molemmilla puolilla tää terä ja sen takia tätä. Okei, nyt mulla on jo tää stoppari tällä rupeaa ole tiellä niin sanotusti.
Okei, siinä se on. Nyt tehdään tähän. Saa nähdä miten tää pysyy istukas. Se ei nimittäin ole kauhean hyvin kiinni siinä. Riittävän hyvin kuitenkin. Eikö toi mukaan lukinut tätä? Näköjään ei. Okei. Meillä on ensimmäinen pilleri on valmis. Vielä yhden pillerin tausta ja... No. Joo. Siinä on pilleri. Jep, eli mä teen nyt vielä toisen tällaisen pilleri tästä teetään takapuolen ja sen jälkeen mennäänkin jo sitten jyrsimelle. Okei, laitetaan nyt tää ruustukki kiinni tähän. Okei, no ensimmäinen asia mitä mä oon tässä tehnyt on, että mä oon laittanut tämän pöydän suurin piirtein keskelle. Niin että se on liikeratansa puolensa välissä. Ja sen jälkeen mä katson, että tää terä tulee olemaan kanssa tämän ruustukin puolessa välissä. Silloin mä saan maksimaaliset liikeradat tässä aikaiseksi. Ja nyt tämän voisi kellottaa heittokellolla tosi tarkasti paikalle. Mutta tällä kertaa se ei ole tarpeellista. Selviää myöhemmin, miten niin ei, joten mä käytän tämmöistä. Eli ihan täältä laitan yhden näistä pulteista vähän pikkasen kiinni, hyvin vähän. Ja sitten mä täältä katson, että okei. Oikastaan sitä vähän. Silleen, että se on suurin piirtein suorassa. Sen ei tarvitse olla absoluuttisen suorassa tätä työtä varten. Tietenkin löytyy töitä, joilla se on syytä olla niin kuin absoluuttisen suorassa tai niin suoraksi kuin se saa. Mutta tässä kohtaa sillä ei ole merkitystä yllättäen. Jaha, ja täällä onkin nyt sitten tämä piikki täytyy ottaa ylös, että mä saan tämän kiristettyä tämän. Yeah. Se on siellä. Laitetaan piikki sinne takaisin. No, eikö se mukaan mennyt? Se on vähän tiukka siellä reijässään näköjään. No niin, no nyt saa ainakin perillä. Laittaja vielä luistelee täällä näköjään. No okei. No sitten tässä on nyt tämä meidän materiaali, mitä käytetään. Tämä on Sverker, Uddeholmin formaksia. Eli periaatteessa ihan paskarautaa. Mä en kuitenkaan halua, että se on noin syvällä tuolla. Mä laitan sinne yhden suuntaispalan alle niin, että me saadaan se vähän ylemmäs sieltä. Sen ei tarvitse olla paljon. Olisiko 18 milliä ylemmäs? Hyvä. Kuitenkin niin paljon, että se on tukeva. Katsotaan, miltä tää rupeaa näyttää. Vähän liikaa. 10 milliä. Tuo on pikkasen yli 10 milliä paksua. Mulla on 14 milliä on kaiken matalin näistä. No, käyhän sekin. Noin, ja katsotaan nyt. Joo, okei. Tää pitäisi periaatteessa mennä, no, vähän on tiukkaa tekee. Otetaan pois se sieltä nyt ja sitten tämähän on hydraulinen tää. Eli se on nyt kiinni siinä. Tämä työkappale, ruustuki on kiinni. Joo, okei. Joo, enempiä asetuksia ei työkappaleen osalta tällä kertaa tarvita. Se selviää kohta, että miten niin ei. Laitetaan nämä mittalaitteet pois, suorakulmat sun muut. Eli nyt ekana mä vetäsen tuon yläpinnan suoraksi. No joo, okei, se on silloin suora. Ja sen jälkeen tämmöisessä siniviivaimessa niin niiden pallukoiden etäisyys niin ei tarvitse olla just jotain. Pääasia on, että se tiedetään, mikä se etäisyys on. Ja mä meinaankin
leimata tuohon numerot, että mitä se etäisyys on sitten lopuksi. Eli ei muuta kuin ruvetaan tasoittelemaan tuota päällystä tuosta, eli mä tasoittelen tämän päällyksen, sen jälkeen mä teen lovet tänne päihin niille paloille, niille pyöreille pillereille, mitä just äsken tehtiin. Ja sen jälkeen mennäänkin jo siihen vaiheeseen, että kun lovet on ja päällys on, niin nyt seuraava vaihe onkin sitten tarkka. Eli kun tätä ei nyt irroteta tästä ruustuukista ollenkaan, mä vaan vaihdan tähän pyöräsahan, ja sen jälkeen kun mä sahaan sille pyöräsahalla, niin tämä sahaus täällä alareunassa tulee olemaan yhdensuuntainen niiden lovien kanssa. Yes. Ja se on oleellista, että ne on yhtä korkealla molemmat niin kuin siihen mittapintaan nähden. Ja se tässä kyllä toteutuu. Eli eiköhän ruveta vähän jyrsimään. No niin, pikkasen jyrsittiin, eli tuon pinnan mä tasoitin tuosta päältä. Siinä oli aika lailla epätasaisuuksia, mutta nyt se on tasainen. Ja itse asiassa se ei ole mittapinta, se on vaan ihan, siis tekee optista harhaa siinä, eli se on lähinnä ulkonäkökysymys. Sen sijaan näiden lovien syvyys ei ole, se on oltava tarkasti oikein. Tai siis ei oikein, vaan tarkasti sama molemmilla puolilla. Ja nyt kun mä katkaisen tämän tuosta tällä pyörösahalla, niin se tulee automaattisesti yhdensuuntainen näiden kanssa, tämä leikkaus. Ja tämä on mittauspinta, minkä mä nyt tässä teen. Ja eiköhän ruveta sahaamaan. Tämä kiertää nyt semmoisen 90 kierrosta minuutissa. Ja mä syötän tätä käsiin. Tämä pitää ensin pientä jurinaa. Katsotaan miten meidän käy. Mutta tämä äänen pitäisi muuttua ihan kohta. Ja niin se teki. Tämmönen haritettu
pyöräsaha on hemmetin hyvä sen takia, että tämmöiset harvemmin jää niinku älyttömästi jumiin. Ja nämä sahaa todella nätisti. Mutta tässä täytyy kuitenkin olla varovainen, ettei syötä liikaa. Eli mä syötän tätä nyt käsin. Mä luulen, että tää voisi syöttää niinku koneellakin. Mitä mä haluan. Mä haluan tuntea, mitä täällä tapahtuu. Toistaiseksi kaikki okei. Tää on hauskaa meteliä nyt, kun se saa nähdä mihin se heittää tuo pala. Mä en usko... Okei. Sitä on ehkä syytä pitää vähän kiinni, ettei se... vibraa. Oi että. Tykkää ruveta vibraamaan. Ja tää on kuuma! Auttakaa! Millä mä tartun siihen, että se pysyy paikalla, ettei se värise niin hirveästi. Noin, siitä meni. Nykäs hyvin. Okei. Se on valmis. Jee. Katsotaan minkä näköinen pinta siihen tuli. Se oli aika kuuma tuo pala, että... Au. Tollainen pinta. Se on ihan lähes peilipinta tämä. Jes. Okei. Seuraavaksi mä otan siitä vähän purseita pois. Siinä on purseita enemmän kuin laki sallii. Mutta se nyt on pikkasen viilaamista. Ja sen jälkeen päästäänkin tikkihitsin pariin. Se pitää myös tietenkin puhdistaa huolellisesti ennen kuin tikillä vetäsee, ettei tule paha jälkeen. Mä putsasin nää tosi hyvin. Ja nyt tää on tämmöisellä koneista ja puristimella kiinni silleen, että se nojaa voimakkaasti tähän alempaan paikkaansa, mihin se kuuluu mennä. Katsotaanpas, kulkeeko täällä ketään. Kyllä kulkee. Noin, saa nähdä, miten tää sujuu. Saanko mä sen? Tämähän sujuu hyvin. Ei sujunutkaan niin hyvin. Heti tippasin ton. Saman tien tippasin sen No voi helvetti.
No, ei siinä auta. Se on vaan nyt sitten, se on dipattu. Sitä ei voi, se on, voi ei. Perkele. Nyt vois kokeilla. Jos vaikka ei nyt tippaisi nyt saman tiestä siihen. Se oli kyllä täytyy sanoa, niin ennätys. 2 sekuntia, ei ollut edes sitä. No, katsotaan. Otetaan vähän kaasua sinne ensin. No niin, ja nyt. Oho. Tämähän ei tykkää yhtään musta. No nyt se tykkää. Itse asiassa tää tarvii enemmän virtaa. Se ei niinku yhtään... Joo, näin on. Siinä on ihan selvästi näkee, että se ei sula kunnolla. Eli 100 ampere on ihan hyvä. No ei nyt kuitenkin 130. Saat. Sillä pitäisi saada. Se ei nimittäin mennyt riittävän pitkälle sinne. No niin, katsotaan miten meillä nyt käy. Että dipataanko taas? Mä yritän sulattaa sitä samaa paikkaa, mikä äsken ei tahtonut. Jos mä saisin sen menee vähän syvemmälle. Okei. Joo, tää toimii. No niin. Sitten vedetään tuo toinen siihen. Melkein tippasin. Melkein. Yes. Se on nyt kiinni siinä. Se on 2 kohtaa kiinni. Ai että miten hyvin. Nyt se on hyvä. Se on 2 kohtaa kiinni. Ja nyt mä luulen, että siihen taitaa riittää, että mä vaan käännän sen ympäri. Katsotaan. Joo. Mun ei kannata ehkä irrottaa tästä jikistä, vaan pistää se ihan näin siihen ja sitten vetää noin nurkat tältä puolelta. No niin, nyt mentiin taas. Jes, ja sitten vielä yksi nurkka. Se vähän rätisee. Joo, okei. No, tää pitäisi onnistua. Oh. Juhu. Se on varmasti hyvä. Nyt mä annan sen vähäksi aikaa jäähtyä ja sit mä hitsautun toisen puolen. Tästä tuli ihan hyvän näköinen. Eli mä onnistuin välttämään noiden mittapintojen tärväämisen, mikä on hyvä. Ja se on
aika kohtuullisen hyvin paikallaan ja melko hyvin uppos nuo hitsaukset tuonne virtaankin on. Et, joo, palataan asiaan sen jäähdyttyä. Okei, nyt kun tää on jäähtynyt ja nämä molemmat päät on hitsattu kiinni, onnistu yllättävän hyvin. Näköjään harjoitus tekee mestari. Niin seuraavaksi mä tasaan ensin tämän puolen, sitten mä käännän sen ympäri ja tasaan myös toisen puolen. Sen pitää olla tasainen, koska tätä on muuten aika hankala käyttää. Mutta luojan kiitos, sen ei tarvitse olla niin kuin tarkasti tietyn paksuinen, vaan riittää, että se on tietyn paksuinen. Okei, ja mä ajan tätä 400 kierrosta minuutissa ja 50 millimetriä minuutissa on syöttö. Ja eiköhän mennä. No, siltä jäi pieni pala. Oi ei, no. Okei. Siitä jäi pieni pala tuosta päästä jäljelle, mutta ei se mitään. Tämähän näyttää hyvältä. Okei. Ja pinnanlaatu on ihan siedettävä. Täytyy vähän, okei. Ihan hyvin siinä. Täytyy vaan katsoa mitä tää. Selvä. Se on siinä. Ja pinta on mikä on. Mielenkiintoinen. No hei, siis tää pinta on ihan riittävän hyvä mittaamiseen. Siis se on vaan, että sä saat sen pysyä niinku matalana. Okei. Nyt mä teen sille jonkun verran puhdistusta ja selkeä voidaan katsoa, että miten ihmeessä tämmöistä käytetään. Mikä tää on? Se onkin vielä sitten se kokonaan toinen juttu. No niin, palataanpa asiaan hetken päästä. Jep, no niin, nyt otetaan vähän näitä kamoja veksi tästä. Tarkoitus olisi nyt, että mä demonstroin teille, että miten tätä kyseistä aparaattia käytetään asettamaan kulma. Mä nyt näytän, miten tämä huippukelkka laitetaan 10 asteen kulmaan. Ja okei, no
ensimmäinen asia, mikä mä olen tehnyt tähän, tuossa on numero 136,6. No millejä. Tämä on 136,6 milliä. Etäisyys, näiden pyöreiden pampuloiden etäisyys, niiden keskipisteiden etäisyys toisistaan on 136,6 milliä. Mä mittasin sen sillä tavalla, että mä mittasin tämän, niin tämän kokonaisetäisyyden täältä reunoista asti ja vähensin siitä 20 milliä. Kun nämä on 20 milliä halkasijalta, sitten tulee 10 milliä puoleltaan. No, se on. Joo, eli, ja mä leivosin sen tuohon, koska eihän sitä koskaan muista. Se, miksi mä tein tästä tämmöisen epämääräisen, niin mä haluan vaan osoittaa sen, että se ei tarvitse olla tasan 100 tai tasan 150, tasan 200. Ne vaan helpottaa sitä laskemista sillä tavalla, että sitä ei pysty tekemään enää päässä laskuna, vaan siihen tarvitaan laskin. Ja kyllä se laskin oikeasti tarvitaan vähän muuhunkin. Kohta selviää sekin. No, miten tällaisella nyt sitten asetetaan joku hemmetin kulma? Itse asiassa mä käytän tässä tapauksessa, mä tiedän, että nämä sivut tässä sorvissa niin on suorassa kulmassa tämän kelkan liikerataan nähden. Ja ne on taas täsmälleen, siis ne on todella suorassa kulmassa. Ja sitten toinen asia, mitä mä käytän hyväkseni, on tämä reuna täällä. Ja tämä on itse asiassa samansuuntainen kuin tämä huippukelkan liikerata. Se on hyvin tarkasti samansuuntainen. Mä oon todennut sen ihan käytännössä, että näin on. Tässä tapauksessa on näin. Aina sorveissa ei ole tämä tilanne. Ja silloin, jos ei ole näin, niin joutuu käyttämään heittokelloa sun muuta. Mutta jätetään nyt se heittokello-operaatio toistaiseksi väliin. Voidaan katsoa sitä myöhemmin uudelleen, että miten semmoinen tehdään. Mutta miten ihmeessä? Okei, 10 astetta. Hetkinen. Mitäs mä oikein meinasin täällä tehdä? Siis mulla on tässä tämmönen suora kulma ja tuo ja näin. 10 astetta. Mä katson täältä asteikolta nyt suurin piirtein. Se on suurin piirtein se 10 astetta. Näinköhän mä sen tossa. Ja kuinka ollakaan, tähän jää väli. Ja nyt tää siniviivain. Sen nimi tulee sinifunktiosta. Mä laitan tähän vähän pientä esitystä. Palataan asiaan, kun tuo animaatio on ohi, niin palataan tähän sitten sen jälkeen. Veltto kumisiniviivain tulee esittämään 20 asteen kulmaa. 20 asteen kulma muodostuu vihreän permannon ja violetin valokangen väliin. Lisäksi siihen tuli sininen tukipilari. Koska siniviivaimen pallukat on samankokoiset, muodostuu 20 asteen kulma myös viivaimen alle. Siniviivaimen alle muodostuu myös suorakulmainen kolmio, jonka hypotenuusa on siniviivaimen pituus ja kulman vastainen kateetti on sinisen tukipilarin korkeus. Kohta sitten selviää, että miksi tätä kutsutaan siniviivaimeksi. Jos tiedetään kulma ja hypotenuusan pituus, voidaan tukipilarin korkeus laskea käyttäen trigonometriaa. Tukipilarin korkeus on yhtä kuin halutun kulman sini kerrottuna hypotenuusan pituudella. Ja juuri siksi tätä kutsutaan siniviivaimeksi. Eikö ollutkin mielenkiintoinen animaatio? No niin, no nyt sitten katsotaan vähän mitä me voidaan tehdä tässä. Ensinnäkin tietenkin, kun tämmöistä menee tekemään, niin kaikkien pintojen täytyy olla puhtaat. Jos siellä on lastuja väleissä tai jotain, niin nehän vaikuttaa mittaustuloksiin. No, ensinnäkin, että me saadaan tähän tämä oikea väli, niin mä oon käyttänyt tämmöistä säädettävää suuntaispalaa ja mikrometriä. Ja asetellaan nyt se 10 milliä, eli miten se nyt menikään? Se oli niin, että otetaan
Siinä. 10 astetta, kas noin. Näin. Ja kertaa tää pituus, joka oli 136,6. Kertaa 136,6. Se on 23,72. Tää on niinku sanassa minilleen 23,72 ja mulla taitaa olla tässä jo valmiina. Jostain kumman syystä. Mä nyt tietysti tein ja 23 ei tää on mitään, tämähän on ihan pienessä. 72. Okei. No nyt näiden väli tässä on 23,72 ja tätä suuntauspalaa voi säätää niin, että tää on sitten täsmälleen se. No voi ei. Tän piti olla. Katsotaan onks tää. 23,72. Tää itse asiassa on vähemmän. Tää on 23,7. Tää on tasan tällä hetkellä. No olkoon se. Se on kuitenkin mahdollista säätää 23,72 milliä tää paksuus niin kuin tässä. Okei, no kuvitellaan, että se on nyt se 23,72. Ja okei, meillä on tämmönen, jonka korkeus on 23,72. Sitten meillä on tämmönen siniviivain täällä. Ja nyt, jos mä laitan tämän näin tänne, että se on tuolla välissä tää pala nyt. Niin nyt kun tää on 10 asteessa, niin silloin tää suorakulma pitäisi olla suorakulma tässä. Oho, no joo, no ei tää nyt on niin helppoa. No eihän se nyt oo. Elikkä nyt se on aika lähellä. Elikkä mä aina tarkistan tätä niin, että mä kokeilen, että miten se hemppuu. Jos tää on niinku noin, niin täällä on väliä toisessa päässä. Se on hyvin helppo tunnistaa se väliä sieltä. Nyt se on täsmälleen oikein. Ja nyt mä vielä varmistan tämän yleensä niin, että mä kokeilen tätä toiselta puolelta tämän kanssa. Näin. Eipä heilu enää. Nyt tää on asetettu 10 asteeseen. Ei muuta kuin kiinni. Meillä on 10 asteen kulma siinä. Jes. Se on näin yksinkertaista. No niin. Siinä oli nyt vähän siniviivaimesta asiaa. Tää oli nyt niin kuin ensimmäinen tämmönen jakso, jossa mä puhun suomea. Ja tästä eteenpäin nämä tulee olemaan periaatteessa kaikki suomenkielisiä. Poikkeustapauksia varmaan saattaa löytyä. Katsotaan, miten tässä käy. Ja vielä kerran, nyt tulee ensimmäinen poikkeustapaus. For the non-Finnish speaking audience, I would like to thank you if you were watching so far. I hope you found out the subtitles. They are in this corner, I believe. Not on that corner. And yeah, so. No niin, elikkä, ja tietysti kiitos myös suomenkielisille katsojille, että jaksoitte näinkin pitkään. Mahdollisesti jos näin pitkään jaksoitte, niin olisi ehkä syytä lähteä etsiä apua. No joo, okei. No seuraavassa Finnougrich Machiningin jaksossa. Jaa, en mä tiedä. Katsotaan nyt, jos sais vaikka ton vihoviimein ton taajuusmuuttajan asennettua tuohon kompressoriin niin, että saadaan vähän pyöriteltyä sitä. Ei pitäisi olla iso homma, mutta katsotaan. Mutta tämä on sitten seuraavassa Finnougrich Machiningin jaksossa. Siihen asti sitten, moi moi!